Astamman Jaana. Any luck yet? What? With us? Looks like you're here to score some chicks. No. What? Well, you could try me if you want. They teach me Flintish. Starts nice. Mitä sä niinku oikeastaan teet täällä? Mä oon vaan. Oliko taisto äsken tässä sun faija? Oliko tässä? Joo, se meni tonne. Sanoi just tettivänsä sua. Taisto? Yle! No niin, kuunnelkaas, people. She's Sarah from America, Amerikasta. Finland, Sarah, Finland. Sarah. Tuuks se sieltä pois? Täällä on ihan hyvä. Okei. Siitä aikaa, kun mä oon... Ette kai te heti rupee panemaan? Ei. Se on niinku polkupyörällä ajaessa. Kun se nappii, sitä ei unohda koskaan. JP, oikeesti mitä sä siitä muka tiedät?